Tämä on Maaseudun löydetty ääni podcast. Minä olen Teemu Westerinen ja mä teen tätä podcastia Saarijärvestä, entisenä saarijärveläisenä, jolla on nykyisinkin sydän Saarijärvellä vielä. Ja vieläpä sillä tavalla, että mä oon kiinnostunut minkälaisia saarijärveläiset on nykyään. Mä oon kiinnostunut minkälainen Saarijärvi on nykyään. Ja vieläpä sillä kulmalla, että haastateltavat on löydetty ja valittu ja juostu kiinni sillä kulmalla, että he edustavat työnsä tai harrastuksensa puolesta asioita, jotka mua kiinnostaa. Luonnonsuojelu tietysti mua kiinnostaa ja toivon, että kaikkia kiinnostaa jollain tavalla ja siihen liittyen mulla on täällä Jaakko Tarvainen vieraana tänään. Tervetuloa. Kiitoksia. Kiva, kun pääsit tulemaan. Tilannehan on nyt se, että mä en tiennyt susta yhtään mitään etukäteen ja sut on valittu vaan täällä paikallisten tiedustelujoukkojen voimin sillä perusteella, että sä oot aktiivinen luonnonsuojelija ihminen, mutta sitten kun puhuttiin aikaisemmin, niin kävi ilmi, että oot tosi paljon kaikkea muutakin. Ja paljastetaan tähän alkuun heti kaikille varsinkin saarijärveläisille kuulijoille, että joukossamme on vakooja tai agentti, koska tämä mies ei ole oikeasti saarijärveläinen. Mistä on kysymys? No kysymys on siitä, että en ole syntynyt Saarijärvellä ja olen asunut paikkakunnalla vasta muutamia vuosia. Jotain 6-7 vuotta, mitä Kyllä. laskettiin yhdessä ja sulla on kuitenkin side Saarijärvelle. Kyllä, joo. Minulla on side, äitini on täältä lähtöisin ja sukuani asuu paljon paikkakunnalla. Olen viettänyt lapsuuden vapaa-aikaa paljon täällä mökkeillessä ja sukulaisissa. Eli niin kuin noilla perusteella voidaan kuitenkin hyväksyä joukkoon, luulisin. Ainakin minulle annettuin valtuuksin voidaan hyväksyä joukkoon. Sä oot sitten kotoisin mistä? Pihtiputaalla olen kasvanut, eli täällä Pohjoisen Keski-Suomen maaseudulla lapsuuteni ja nuoruuteni aika pitkälti. Sitten on ollut välissä kaupungissa tuolla etelämpänäkin. Eli Pittsburghin miehiä. Ja Kyllä. miten sitten kun sä oot mua noin 10 vuotta nuorempi ja vielä mun ikäisissä ja vähän mua vanhemmissa saarijärveläisissä on paljon sitä haikailua sinne, että kun oltiin joskus mahtipitäjä, kun oli juhannuskisat ja maankuulut juhannuskisat ja oli Ahvenlampen rock ja muuta, niin oliko Pihtiputaalla jotain samanlaista? Siellähän on keihäskarnevaalit ja Saapiselkä rock aikoinaan, niin vieläkö se ulottuu sun ikäisiin ihmisiin? No siis joo, Saapiselkä-rock oli silloin, kun minä olin teini-ikäinen ja kyllä siellä käytiin ehkä sellainen. Asiat on muuttunut varmaan aika paljon. Väki on vähentynyt tosi paljon ja ikääntynyt ja nuoret ihmiset, ehkä vielä lasken itteni tässä vaiheessa kuitenkin sinne reunalle, niin on aika pitkälti lähtenyt kaupunkeihin. Ei siis aika vähän on niin kuin sitä kytköstä, että ihmiset käy mökkeilemässä ja vähän ikääntyneitä sukulaisia näkemässä, että se. Onko se sitten muuttunut vai onko minä muuttunut, mutta jotenkin tuntuu, että mitenköhän mä tämän sanoisin. Kyllä se vaan näkyy, että paikkakunnat hiljenee. Niin, Pihtipudasta taitaa koskea sama mikä Saarijärviä ja oikeastaan kaikkia pieniä kuntia Suomessa. Tietysti muutamia poikkeuksia lukuun ottamatta, että väki vähenee ja nuoret lähtee ja kaikki muuttuu ja entinen ei palaa ja ne rockifestaritkin, niin ne ei ehkä palaa, ellei sitten joku vaikka sinun kaltainen aktiivi-ihminen ota ja uhraa elämässä sen perustamiseen. Aivan. Ja ehkä vielä sitten se, että se ehkä muuttaa muotoaan. Saapaselkärokit, liekko palaako Saarijärvellä sitten tämän paikkakunnan menneisyyden tapahtumat, ehkä jotkut jollain lailla, mutta mä luulen, että uutta ehkä tulee sitten tilalle. Sehän se on. Ainoa mikä varmaan on muutos. Näinhän ne viisaat väittää. Sä oot 37-vuotias ja tosiaan asunut tämän 30-syytesi kutakuinkin Saarijärvellä. Ja mikä sut sitten tänne toi? Haluu palata maalle takaisin. Ja et valinnut Pihtipudasta. Mikä Saarijärveä? No
Saarijärveen veti, siis mä tulin työn takia ensin tänne, mutta se mikä sai jäämään oli tämä paikkakunta. Mä tykkään maisemista, tykkään ihmisistä täällä. Keski-Suomessa ylipäätään ihmiset ovat leppoisia. Joo. Ja Saarijärvellä on minun mielestä poikkeuksellinen kulttuuripaikkakunnan asema maaseutupitäjissä. Noin niin kuin ylipäätään Suomessa. Tämä on aika niin kuin kulttuurielämältään ja sen puolen palveluiltaan semmoinen paikkakunta, joka houkuttelee minunlaista ihmistä, joka kaipaa, että sitä olisi mukava saada sitä kulttuuria ja nauttia siitä, vaikka haluaisinkin asua maaseudulla. Siinä niin kuin Saarijärvi kyllä erottuu Keski-Suomessa ja vähän kauempanakin. No tuohan on kuule ihan nannaa kuulla. Ja kun meille on ehkä niinku hoettu täällä aina, että tämä on tämmöinen kulttuuripitäjä ja muuta. Ja sitten itsekin nykyään välillä lasken, että kuka tanssija ja näyttelijä ja lauleja on tullut Saarijärveltä ja mietin, että pitääköhän se paikkansa, että onko tämä jotenkin rikkaampi taide- ja kulttuurielämältä. Ja nyt se on todistettu ja tuota ei ota kukaan meiltä pois. Tosi kiva juttu. Sä sitten oot monipuolinen ihminen muutenkin ja kulttuuri ja taide kiinnostaa ja sitten sulla on sitten harrastuksena on puutarhaa ja kotitarveviljelyä ja kotimaan matkailua ja muuta. Kerro vielä siitä lisää. Joo, mä tosiaan on sellainen ihminen, joka kiinnostuu monenlaisista asioista ja harrastuu monenlaisiin asioihin kauhean intensiivisesti, kun ryhdyn niihin. Kuitenkin semmoinen ehkä yhdistävä tekijä siinä on mulle se, että mä tykkään luonnonläheisestä tekemisestä, ulkona liikkumisesta, kasvien kasvattamisesta, sen ihmeen katsomisesta. Mä pyrin jättämään itsestäni vähän vähäisemmän jäljen maailmaan sillä tavalla, että koen jotenkin, että mä oon sulkenut itseltäni ison osan vaikkapa ulkomaan matkailusta pois elämästä ja olen huomannut, että meidän kotimaassa ja ihan tässä pitäjässäkin on aika paljon sellaista, missä voin sen vapaa-aikani viettää ja nauttia siitä, niin sen tyyppisten asioiden parissa tykkään puuhailla. Aika paljon koti-ihminen, mutta välillä on kiva käydä reissussa. Sä käytit tuossa hienosti semmoista sanaa, pistin merkille, että sä olet ihminen, joka harrastuu. Ja se oli jotenkin niin kuin hieno sana, harvan kuulee, mutta sen ymmärretään niin, että niin kuin sitä vaan ajautuu harrastamaan ja kiinnostuu kaikesta. Se on hyvin myönteinen sana. Ja hyvää kieltä. Sä luet paljon. Mitä sä luet? Mä luen historiaa, matkakirjallisuutta tarkoitan niin kuin, matkakertomuksia, maantiedettä. Ne kiinnostaa mua. Joskus hyviä romaaneja ja paljon artikkeleja. Ehkä voisi lukea enemmän kirjoja ja vähemmän niitä artikkeleja. Minkä takia näin? Artikkelit tahtoo olla aika usein ajankohtaisia ja polttavia ja sellaisia, että ne monesti voi olla vähän lannistaviakin, kun niitä lukee, mutta niin kirjoissa voi olla taas sitten pitempi perspektiivi, varsinkin jos lukee vähän jotain vanhempaa. Eli puhutaan varmaankin siitä, mikä monille ihmisille olennaista, ainakin aikuisille, että pitää osata annostella sitä masentavaa uutis- ja artikkeli tiedon sisään tuloa. Kyllä. Sä oot täällä töissä, mutta sä et kuitenkaan ole täällä töissä, eli sä oot töissä Jyväskylässä ja siellä Mustankorkea, oliko paikan nimi oikein, on siis se, voidaanko sanoa, että se on sama kuin saarijärveläisille on Sammakkokangas? Kyllä, täsmälleen. Eli kaatopaikka, paitsi että sinne ei juurikaan kaadeta kovin levääperäisesti enää mitään. No joo, siis kaatopaikkaan ei päädy juuri mitään tänä päivänä. Totta kai sinne jonkunlaista tavaraa menee, mutta se on aivan mitättömän pieni osa siitä jätteen määrästä, mikä syntyy. Ja siis Mustankorkea samalla lailla kuin Sammakkokangas Saarijärvellä niin huolehtii siis kuntalaisten jätehuollosta pääasiassa kotitalouksien jätteen hävittämisestä. Ja hävittäminen on se sana, mikä tulee aina ekana mieleen siitä, mutta
oikeastihan nykyään lainsäädäntö meitä velvoittaa siihen, että jätteen määrän vähentämisen lisäksi se jäte, mitä syntyy, niin se pitäisi joko uudelleen käyttää tai kierrättää ensisijaisesti ja vasta sen jälkeen mahdollisesti hyödyntää esim. Energiana, niin kuin nykyään tehdään aika paljon. Niin, sitä on aika pitkään eletty sillä tavalla, että hävitetään asioita niin, että ne häviää pois silmistä, mutta vaikka polttamalla hävitetään, niin eihän se mihinkään häviä sinänsä. Siitä se aina palaa ympäristöön jossakin muussa muodossa, vaikka niitä sitten suoritellaan toki. Kyllä. Mutta sitä kiertokulkua ei vaan pysty huijaamaan millään tavalla. Sä oot sitten opiskellut myös vähän alaan liittyvää, oot niin kuin opintoja vastaavassa työssä, voiko näin sanoa? Joo, voi sanoa. Ympäristösuunnittelijan opintoja olen käynyt aiemmin ammattikorkeakoulussa ja ne ovat olleet ikuisesti kesken, koska mut otettiin työelämään harjoitteluun kesken opintojen ja sille tielle mä jäin. Olen ympäristöalan töitä lähes sitten siitä alkaen tehnyt jo pitkästi 20 vuotta. Mikä se on tarkkaan ottaen sitten se, mitä sä teet siellä? Mikä se sun virka tai työ on? No mä teen järjestelmäasiantuntijatyötä, eli mä huolehdin meillä jätteiden kirjaamiseen liittyvän järjestelmän ylläpitämisestä ja kehittämisestä eteenpäin. Jätteiden kirjaamista tehdään tosi monella tavalla, että kun sitä tulee jätekeskukseen, kun sitä käsitellään, kun se lähtee eteenpäin jonnekin jatkotoimenpiteisiin, niin se täytyy kirjata. Se täytyy kirjata sen takia, että me pysymme perässä siitä, mitä on tullut ja mennyt. Viranomaiset haluaa tietää kaikilla tasoilla oikeastaan kunnasta ja ely-keskuksesta tuonne Euroopan unioniin asti, niin siitä jätteestä. Ja verottajakin haluaa tietää, että paljonko me ollaan jätettä otettu ja mitä me ollaan sille tehty, niin sellaista tietoa pitää kerätä. Mitä se verottaja niin kuin tunkee nenänsä joka paikkaan? Että haluaako se osaansa banaaninkuorista? Niin kuin. Joo, kyllä. Siinä on ajatuksena se, että jätettä, joka voitaisiin käyttää muualla hyödyksi, niin päädytäänkin loppusijoittamaan, eli juurikin hävittämään sinne kaatopaikkaan. Niin se ei ole toivottavaa ja valtio haluaa ohjata sellaista jätettä, semmoista loppusijoittamista verottamalla sen pois sieltä. Eli että me tehtäisiinkin sille jotain muuta. Olisikin taloudellisesti kannattavaa käyttää se jollain muulla tavalla. No, tuohan kuulostaa ihan järkevältä sitten, että siihen ei niin haluta ongelmia aiheuttaa. Se on varmaankin, voisin kuvitella, että se on automatisoitu ja koneistettu aika hyvin se vai onko siellä joku ihminen ruutuvihkon kanssa laskemassa, että nyt on banaanin koodi, kananmunan koodi, Styrox, vai miten se toimii? No se on vähän isompien mittakaavojen hommaa sillä tavalla, että ne kuormat on tonneja ja niitä punnitaan kuorma-autovaaoilla ja tavaraa siirretään kuormaajilla sitten. Ja aika useinhan se on sellaista, että kun jäte on kerätty vaikka yhden kadun varresta ja toimitettu jätekeskukseen, niin se ajetaan valtavaan halliin. Se lastataan kuormaajalla kuorma-autoon tai rekkaan, joka vie sen vaikkapa Tampereelle polttoon. Ja siellä sitten kun mietitään, että paljonko sitä Saarijärven tapaisessa kylässä tai sitten Jyväskylän kokoisessa kaupungissa syntyy, niin ne on aikamoisia kasoja sitä jätettä. Ja sitä tosiaan niin, se, mikä tulee sekajäteastiasta vaikka roska-auton mukana sinne jätekeskukseen, niin se kyllä lähtee polttoon. Että siellä ei enää seulota sitä, että onko sä lajitellut nyt hyvin sen tavaran vai mitä olet tehnyt. Että se päätyy sinne voimalaan sitten, mitä olet roskapyttyysi laittanut, jos et ole lajitellut muualle. Eli tässä kohti voidaan niin kuin vastuuttaa ihan tavallista ihmistä, kun joku saattaa joskus sanoa, että mitä merkitystä sillä on, että laitanko mä biojätteet erikseen ja muut erikseen, niin onhan sillä, koska niitä ei sitten teikäläisten porukat siellä sitten enikseen erottele kumihanskat kädessä vaan. Joo, ei se vaatisi jonkun verran porukkaa, eikä taida olla pointtia siinä. Joo, ymmärrän kyllä hyvin tämän. Sä oot kuitenkin kasvanut maatilalla ja tehnyt metsätaloustöitä ja teet edelleenkin näitä
molemmissa olet tekemisissä ja sitten siihen on tullut se luonnonsuojelukin. Mitenkä ne kaikki sopii samaan otsikon alle tai samaan mieheen? Mun mielestä oikein tosi hyvin. Se on ehkä niin kuin koen sillä lailla, että minun arvostus ja huoli luontoa kohtaan on juuri syntynyt siitä, että olen siellä paljon aikaani ja työtäni käyttänyt ja koen sen ympäristön, jossa on kasvanut ja työskennellyt sellaisena, että tahtoisin sen säilyvän ja sillä olevan tulevaisuuden tästä eteenkin päin, että se kouriin tuntuvasti näkyy se muutos ja on niin kuin havaittavissa monella tavalla justiin siinä ympäristössä työskennellessä. Maanviljelijät ja metsätaloudessa työskentelevät ihmiset varmasti näkee ne muutokset, varsinkin kun aika kuluu niin omassa työssään. Eli voi hyvin sanoa, että tunnet niin kuin tavallaan, jos nyt ei tehdä tässä puoli asiaa, että olisi vastapuolia, mutta kuitenkin tunnet, niin kuin, tunnet missä on ongelmia, miten niitä voi korjata ja sitten teet sitä työtä. Sä oot ollut 1,5 vuotta mukana luonnonsuojelussa sillä tavalla yhdistystoiminnassa ja kun on olemassa, oliko se Saarijärven seudun luonnonystävät ry? Kyllä. Ja siinä oot sitten varapuheenjohtajana ja tämä yhdistys on siis Suomen luonnonsuojeluliiton paikallisyhdistys. Näinhän se meni ja mikä sut sitten sai sinne mukaan? Menin vahingossa yhdistyksen kokoukseen. Ja kokouksessa sitten aktiiveja kaivattiin, niin lupauduin siihen lähtemään. Miten se vahinko kävi? Vahinko kävi sillä tavalla, että no ei sitä ehkä voi oikeasti ihan vahingoksi sanoa. Kyllä mua kiinnosti mennä näkemään, minkälaista se toiminta on. Joo. Siitä oli ilmoitus lehdessä. Aihe kiinnosti. Ajattelin, että sillä voi olla jotain hauskaa puuhaa. No hauskaa puuhaa on ollut kyllä siitä lähtien, että en kadu kyllä lainkaan sitä sinne eksymistäni. Okei, luonnonsuojeluhan voi tarkoittaa tosi monta eri asiaa ja ajankohtainen ja keskeinen aihe siihen liittyen on tuulivoimalat. Esimerkiksi tätä tehdessä on nyt sitten tänään tullut tieto, että Kannonkoskelle on niin kuin melko todennäköisesti tulossa todella iso tuulivoimalapuisto ja muuta. Tuulivoima liittyy ilmeisesti tähän teidän yhdistyksenkin toimintaan. Joo, kyllä se liittyy tällä hetkellä aika paljon. Saarijärven seudun luonnonystävät on tuulivoimahankkeisiin kirjoittanut lausuntoja, osallistunut yleisötilaisuuksiin. Koitamme vaikuttaa siihen, että mihinkä puistoja rakennetaan ja millä tavalla. Ja Saarijärven seudun luonnonystävät on sellainen yhdistys, että se ei pelkästään käsitä Saarijärveä, vaan ison osan Pohjoisen Keski-Suomen maalaiskunnista. Ja Pohjoisen Keski-Suomen maalaiskunnissa, varsinkin tässä Suomensellä alueella, niin tuulivoimahankkeita on aikamoinen määrä tekeillä tällä hetkellä. Tämä Kannonkoskikin koskettaa siis teitä ja teidän tekemisiä paljon. No tuulivoimaloiden kasvu tai niiden määrän kasvu on tietysti kova juttu tällä hetkellä. Mitä te sitten lausutte, kun te annatte lausuntoja? Voiko sitä sanoa, että te olette, niin kuin annatte asiantuntijatietoa päättäjille? No kyllä, jossain mielessä. Me totta kai niin kuin asiantuntijatieto on se, mihinkä me halutaan pohjata meidän vaikuttamistoiminta. Ja luontoon vaikuttavia hankkeita, tuulivoimahankkeet, niin kuin muutkin energiahankkeet on. Se on maankäyttöä ja maankäyttöä kun muuttuu, niin silloin vaikutuksia ja siitä on paljon näyttöjäkin olemassa. Paljon puuttuu tutkimustietoa. Näissä lausunnoissa, mitä me tehdään, niin me tuodaan esille niitä tiedettäviä vaikutuksia, mitä sillä alueella millekin voimalaitoshanketta tehdään, niin voi muodostua. Ja toisaalta me myös osoitetaan sitä, että kuinka monesta asiasta me emme tiedä vielä, koska tällaista määrää voimalan rakentamista ja tämän kokoisia voimaloita, kuin mitä nyt rakennetaan tai suunnitellaan, niin ei ole aikaisemmin tehty, ei täällä eikä muuallakaan. Mikä
olisi semmoinen yksi esimerkki siitä, mitä me ei tiedetä tuulivoimaloista hyvässä tai pahassa, saat itse päättää? No ehkä huonossa me emme tiedä sen vaikutuksia eläinlajeihin kokonaisuudessaan. Esimerkiksi tällä alueella, eli Suomenselän alueella, metsäpeura on laji, jota on yritetty vuosikymmenet palauttaa ja siihen on kaadettu miljoonia. Nyt tähän mennessä kertynyt tutkimustieto viittaisi siihen, että metsäpeura välttelee tuulivoimapuistoja ja se häiriintyy vasomisaikana, erityisesti jolloin se on herkin, niin näiden puistojen alueen lähistöllä tai ne puistot häiritsevät sitä vasomista, jolloin ne hylkää näitä alueitaan. Ja nyt jo siinä vaiheessa, kun Keski-Suomen maakuntakaavaa laadittiin tuulivoimaa merkintöjä varten, niin todettiin se, että jos kaikki tuulivoimahankkeet, joita silloin oli suunnittelussa, toteutuisivat, niin metsäpeurakanta lakkaa olemasta Suomenselän alueella. Eli se vaikutus voi olla hyvin dramaattinenkin. Tästä ei ole täyttä varmuutta, koska sitä tutkimustietoa puuttuu, mutta silti puistoja rakennetaan tai niitä luvitetaan tosi nopeasti tällä hetkellä. Eli sillä ei niinkään lepakot räjähtele, mutta metsäpeura häiriintyy ja tulee raskausajan stressiä ja turhaa evakko meidinkiä. Kyllä. Ja tämä on lintulajit on ehkä toinen sellainen asia, mihin me ollaan niin kuin Luonnonsuojeluliitossa kiinnitetty paljon huomiota, että kuinka paljon pesintä häiriintyy näiden puistojen vaikutusalueella. Tiedetään jo se, että petolinnut esimerkiksi näyttäisi olevan se maakotka erityisesti sellainen laji, joka ei selviä niiden ympäristössä, että ne eivät osaa varoa näitä voimalarakenteita. Ja rannikolla taitaa olla nyt tähän mennessä niin 50 merikotkaa joku ollut Suomessa tuulivoimaloiden vaikutuksia. Eli se niin kuin on odotettavissa, että kun isoja määriä rakennetaan niitä puistoja, niin se vaikuttaa isosti tiettyihin lajeihin sitten. Eli tästä meidänkin ohjelmassa tuli nyt vähän semmoinen masentava artikkeli, mutta nämä tärkeitä tietoja nämä on ja tuulivoimaloiden hyvät puolet nyt niin kuin kaikki kuitenkin tietää, eli siinä ei tarvita polttoainetta. Kyllä, siis sehän on myös sellainen, mikä on Suomen luonnonsuojeluliiton kanta ja meidänkin paikallisyhdistyksen kanta, että tuulivoiman rakentaminen sinällään ei ole sen huonompaa energian tuottamista kuin mikään muukaan, se on parempaa. Jos sähköä tarvitaan, niin se on kuitenkin päästötöntä siinä mielessä sen tuottaminen. Ja kun meidän olisi ilmastonmuutoksen takia tarve pyrkiä sen energian käytön vähentämisen lisäksi, mikä ei nyt näytä oleva ollenkaan se suunta, niin myös sen energiatuotannon päästöjen pudottamiseen. Ja ilman tuulivoimaahan sitä on kyllä todella vaikea saavuttaa, mutta ongelma on tällä hetkellä se, että kun tuulivoimaa rakennetaan, niin sitä rakentamista, sen kokonaisuutta ei koordinoida, ei maakuntien eikä koko valtakunnan tasollakaan, ei edes kuntien välillä. Eli se on vähän niin kuin villiä. Niin. Mitä haittaa siitä sitten on, että sitä ei kunnolla paketoida? No siinä on juuri tämä ympäristöhaitta esimerkiksi sen metsäpeuran osalta on se, että metsäpeura esiintyy Suomenselän alueella. Tässä on useamman maakunnan ja todella monen kunnan rajat, jotka se ylittää. Ja kaikki nämä kunnat, kun ne miettii niitä puistohankkeitaan, ne miettii sitä omaa hankettaan tai omia hankkeitaan. Niin. Ja yhtäkkiä me tullaan siihen tilanteeseen, että jos ne kaikki hankkeet toteutuu, niin ne häiriöalueet vaikka sille metsäpeuralle, niin muuttuu yhtenäisiksi. Niin, eli ei ole aluetta sen jälkeen. Niin, pitäisi osata tajuta, että jos tässä on puisto, niin seuraavan puiston pitää olla tarpeeksi kaukana, oli se sitten minkä kunnan alueella tahansa. Kyllä, ja pitäisi niin kuin pystyä isommalla alueella, vaikka maakuntien välisillä alueillakin, niin säästää ekologisia käytäviä. Siis sitä, että lajit pystyy vaeltamaan ja ne pystyy lisääntymään, siirtymään paikasta toiseen, ettei me rakenneta isoja muureja sitten. Onko ne sitten tuulivoimaloita tai mitä tahansa ihmisen tekemää rakentamistyötä. Samalla laillahan moottoritiet ja muut vastaavat pätkii eläinten tai luonnon elinympäristöjä toisistaan, niin
ihan sama koskee tuulivoimarakentamistakin. Miksi tuulivoimalla rakentamista sitten vastustetaan? Mikä on yleisin perustelu? No siihen varmasti on perusteluja niin monenlaisia kuin ihmisiä, joilla on mielipiteitä, tuntuu siltä, mutta mä ymmärrän, että luonto on varmasti niin kuin iso tekijä, mikä ihmisiä huolestuttaa, että mikä se vaikutus ympäristöön on, mutta myös sitten oma asuinympäristö. Ihmisiä pelottaa ajatus uusista voimalaitoksista, minkälaisia ne on, tuleeko niistä ääntä ja tuleeko niistä välkkeitä. Ja niin kuin, minä en ole niin kuin asiantuntija ihmisiin kohdistuvissa vaikutuksissa tuulivoiman suhteen, mutta ne huoletan pitää totta kai ottaa vakavasti, mitä ihmisillä on sellaiseen. Ja se on niin kuin edellytys sille, että se on sosiaalisesti hyväksyttävää se rakentaminen. Ja ihmiset kokee, että heidät huomioidaan päätöksenteossa, niin totta kai se on aihe, joka ei ole ihan helppo. Että jos se kokemus on vaikeasti mitattavissa, niin mitenkä me silloin toimimme? Niin. Sehän tuulivoima on sen verran uusi juttu, että siihen suhtaudutaan kriittisemmin tietysti, vaikka jos verrataan sitten vaikka moottoritien rakentamiseen, niin se nyt on vaan sitten vähän niin kuin voi, että sen alta muutama talo joudutaan lunastamaan ja ihmiset lähtee sitten mihin lähtee, mutta tässä ei ole tuulivoimassa siihen vielä valmiita. Se on sitten aina sitten kompromissia ja asioiden sovittelua. Tästä päästäänkin politiikkaan. Tätä tehdessä Saarijärven kaupunginvaltuuston kausi on päättynyt. Eilen oli viimeinen kokous, satun tietämään, kun isä oli siellä viimeistä kertaa ja sitten seuraava valtuusto kokoontuu jo ihan lähipäivinä ja sä oot päässyt valtuustoon tänä keväänä. Onneksi olkoon. Kiitoksia. Se oli myönnettävä, että olin yllättynyt. Eli tässä sä otat haltuun enemmän ja enemmän tätä luonnonsuojeluhommaa. Sen lisäksi, että sä oot varapuheenjohtaja Saarijärven seudun luonnonystävissä, sä oot sitten Suomen luonnonsuojeluliiton Keski-Suomen piirin hallitukseen. Oliko se, että oot valittu vai? Olen siellä mukana, joo. Joo, oot siellä ja sitten nyt oot Saarijärven kaupunginvaltuustossa ainoa vihreiden edustaja. Mitä sä siellä aiot ajaa? Kaikkien saarijärveläisten parasta, totta kai. Se on kunnanvaltuutetun tehtävästä ei ole päivääkään kokemusta meikäläisellä tähän mennessä, että siinä mielessä tulee varmasti näyttäytymään mulle se, että miten se vaikuttaminen oikeasti tapahtuu. Mä oon kyllä paljon politiikkaa seurannut ja kartalla mielestäni varsin hyvin asioista niin paikkakunnan kuin valtakunnan tasollakin, mutta se mitä mä lähtisin ja ajattelen, että on tarpeellista ajaa tällä paikkakunnalla eteenpäin, niin ympäristöasiat ovat se. Mä olen puhunut aika paljon tuulivoima-aiheista, mutta myös kaupungin maankäyttöön, metsien käyttöön liittyvistä asioista. Mua huolestuttaa myös meidän paikkakunnan työllisyystilanne, koska se vaikuttaa tämän kunnan tulevaisuuteen, mahdollisuuksiin tuottaa palveluita, mutta myös sitten suojella sitä luontoa. Meillä pitää olla täällä mahdollisuus ihmisillä työskennellä ja elää, jotta pystytään näitä asioita toteuttamaan. Ja siihen koen, että haluaisin kyllä panostaa paljon työtä, jos se suinkin on mahdollista. Vaikuttaisi nyt sitten siltä, että ainakin seuraavat 4 vuotta aiot pysytellä paikkakunnalla. Kyllä minä olen ajatellut olla ihan täällä. Niin, että ainakin tähän tietoon niin tuntuu siltä, että että ei ole mitään suunnitelmia. Ei ole kyllä. Että minä koen kyllä hyvin kuuluvani tänne. No sehän vaikuttaa hyvältä. Ja sitten kun tuo poliittinen ja aktivistiurakin tuntuu nyt tuolla tavalla ottavan isoja harppauksia, niin nähdäänkö me joskus sitten, että sä kansanedustajana astelet linnanjuhlaan? No se on ehkä pikkusen pitkälle menevä johtopäätös. Sanotaan näin, että varmaan asioihin vaikuttaminen on niin kuin tärkeää. Tehdään sitä ihan millä tasolla tahansa yhteiskunnassa, mutta myös sanoisin sillä tavalla, että vihreänä vaikka, niin täällä maaseudulla kun katsoo sitä asiaa, niin vihreän edustajan saaminen
Keski-Suomesta eduskuntaan, niin se vaatii aika paljon työtä tällä hetkellä, mutta totta kai niin kuin tulevaisuudessakin, niin meillä on tällä hetkellä hyvä kansanedustaja siellä ja tuosta naapurikunnasta kotoisin ja uskoisin, että tulevaisuudessa voi häntä kyllä tukea sitten eteenpäin ja vihreiden kannatusta eteenpäin, mutta niin aika pitkälle on meillä linnanjuhlat ajatuksena jäänyt. No, mutta kyllä mä suosittelen niin kuin maalaamaan tulevaisuuden näkymiä, että voitaisiin myös, niin kuin minä olen valmis maalaamaan sut sinne ihan niin kuin presidenttiksi saakka, että ottaisitko vastaan, jos nyt vaan sitten asiat tuntuu pomppivan lapaan tuolla tavalla, kun on tähän saakka mennyt. Sanotaan näin, että jos ei tarvitsisi muuttaa Mäntyniemeen eikä Linnaa, että voisin jäädä asumaan vaikka tänne Kalmariin, niin sitten kyllä presidentin homma voisi olla ihan ok. Joo. Eli Kalmarissa asustelet. Kyllä. Onko sulla siellä, et kuitenkaan ole niin kuin maalaistaloa laittanut vai? No maalaistalo se on. Se on vanha maatilan pihapiiri. Niin. Ei ole suuria viljelyksiä tässä, mutta vanha maalaispaikka. Joo, aivan. Ja siellä viihdyt hyvin. Joo, siis kyllä mä viihdyn. Mä tykkään askarella omassa pihassa ja omassa talossa ja pitää kanoja ja pitää omia koiria ja kasvimaita siellä. Ja sitten välillä piipahtaa etätöissä siinä kyllä. Pirtin puolella. Joo, se on onneksi minulle mahdollista, että työnantajani tällaisen on suonut minulle. Voin tehdä etänä ja saan omasta valinnasta tehdä vähän lyhyempää työaikaakin, mikä on aivan täydellistä minun mielestä. Ahaa, voisiko sä sanoa prosentteina, minkä verran teet vai onko se joku päiväkohtainen? 60% työaika, eli mä teen 3 päivää viikossa ja sitten mulla jääkin sen seurauksena aikaa näihin muihin hommiin, eli tähän yhdistystoimintaan ja nyt näköjään sitten tuohon kunnanvaltuutetun hommaankin, niin että pystyn keskittymään sen tekemiseen kyllä. No sullahan tuntuu olevan hyvä elämä, niin kun tästä tulee Saarijärven ehkä paras ja halvin matkailu tai tämmöinen mainos. Ja toivotaan vielä, että saat sitten palkkioksi vaikka jonkun toisen ilmaisen tontin tai jotain, jos saat vedettyä tänne porukkaa tai jos saadaan tällä ohjelmalla vedettyä porukkaa. Itse en ole tänne muuttamassa, mä muutama vuosi sitten asuin täällä 2 vuotta niin kuin jonkin aikaa, mutta jotenkin mulla on semmoinen olo, niin kun se Saarijärvi on mun sydämessä, niin että just sinun kaltaisia ihmisiä tänne tarvitaankin, niin miltä se tuntuu olla semmoinen? Aina mukava olla haluttu, mutta sen kyllä mä näen, että Saarijärvihän kaipaa asukkaita ihmisiä ja kaipaa sitä, ettei väki lähtisi täältä, ketä vielä meillä onkin paikkakunnalla. Meillä kuitenkin porukka ikääntyy. Tiedän sen omasta kokemuksesta ja tiedän sen omasta lähipiiristäni, kun olen asunut tuolla etelämpänä, niin halua siihen maalle muuttamiseen ja ehkä rauhallisempaa elämän tahtiinkin on aika monella. Se, että miten se onnistuu, miten sen kokee mahdolliseksi, niin se on niin kuin se kysymys ihmisillä, että mitenkä tämä minun elämässäni oikeasti onnistuisi ja tässä niin kuin ympäröivässä yhteiskunnassa, kun toisaalta sitten sanotaan, että sun pitäisi koko ajan tehdä enemmän hommia ja kuluttaa vähän enemmän ja ottaa vähän lainaa enemmän ja ostaa kalliita juttuja. Niin, jotta talous elpyisi ja ihmiset uskaltaisi luottaa elämään ja talouteen. Ja kaikille ei sitten kuitenkaan niitä etätöitä riitä, mutta kuitenkin yllättävän monille niitä riittääkin. Eli tässä on ihan hyvä vaihtoehto näin. Miten sitten tämä Saarijärvi? Sä tuossa alussa mainitsit, että tää oli kulttuuri veti tänne ja sitten tuo työjärjestely ja muu. Niin miten sä sitten näet Saarijärven, niin kuin, keskisuomalainen kuntahan tämä on kuin Pihtipudaskin, mutta miten sä näet? Sillä on yllättävän hyvän tuntuiset eväät pärjätä tulevaisuudessa. Tämä on hirveän juuri sen kulttuurin takia, mutta myös niin kuin täällä oleva elinkeinoelämän ja oppilaitosten ansiosta sellainen, että on niin kuin mahdollisuus kehittää meidän yhteisöä eteenpäin ja järjestää asioita, järjestää työpaikkoja, pitää huolta siitä luonnosta. Niin mä näen, että meillä on niinku resursseja siihen ihan toisella tavalla kuin monella muulla tämän kokoisella paikkakunnalla Suomessa.
Ja se on paljon semmoista pääomaa, mikä on kertynyt vuosikymmenten aikana. Sitä on määrätietoisesti rakennettu tänne, niin se antaa meille sen mahdollisuuden, että me pystymme niin kuin pääsee eteenpäin. Mä myös ajattelen sillä lailla Saarijärvestä, että mun mielestä tämä on ihan äärettömän kaunis paikkakunta. Se oli yksi syitä, miksi halusin täällä asua. Ja mä oon miettinyt monta kertaa sitä, kun nyt en muista enää, minä vuonna ilmestyi tällainen tutkimus, kun suomalaisten kokemusta omasta hyvinvoinnistaan mitattiin eri alueilla Suomessa ja verrattiin sitä sit ihmisten eliolosuhteisiin ja tilanteisiin. Ja Keski-Suomihan erottu siinä, että meillä on elintaso on vähän matalampi ja sairastavuus on vähän korkeampi ja työttömyys on vähän korkeampaa. Ja niin kuin haasteita pitäisi olla enemmän kuin vaikkapa etelärannikolla, mutta siitä huolimatta niin keskisuomalaiset oli kuitenkin tyytyväisempiä omaa elämäänsä. Ja tämä tyytyväisyys, niin mä luulen, ja niin kuin niissä vastauksissa, mitä silloin tässä tämän tutkimuksen yhteydessä nousi esille, niin niissä vastauksissakin nousi esille se, että täällä on kaunista, täällä viihtyy, täällä on mukava olla. Niin sillä on aikamoinen merkitys siihen, miten me koemme sen oman paikkamme ja oman vointimme. Ja mä väittäisin, että Saarijärvellä, kun on se puoli kunnossa, jos me pidetään kunnossa se puoli, niin täällä on hyvinvoivia ihmisiäkin. Eli kun Suomeahan aina pidetään sitten tutkimusten mukaan maailman onnellisimpana kansana, niin sitten Suomen sisällä Keski-Suomi on vähän niin kuin sitä samaa. Ja no se on tuolla aika valoisa lausunto, se on niin kuin kiva kuulla. Mikä tässä sitten on semmoinen, no tietysti sä oot jo poliitikko, niin sä et voi sanoa kovin suoraan, mutta että mikä täällä nyt sitten niin kuin tökkii? Käy nyt joku alkanut tökkimään. Jaa, Saarijärvellä, mikä olisi ruvennut tökkiin? Täällä on kuitenkin yhdet liikennevalotkin jo, että joko se on se niin kuin musta tuntuu, että se on parantanut asiaa kyllä, kun ne tuli tuohon, mutta niin. Siis mä niin kuin koen, että meillä on, no mä en ole ollut vielä itse kunnanvaltuustossa istumassa, mutta keskustelukulttuuri niin julkisessa sanassa kuin se, mitä siellä näyttää käydyn, niin ei ole kauhean rakentavaa. Ja se on niin kuin harmihomma. Mä toivon, että nyt kun tuleva valtuustokaus alkaa, että semmoista löytyisi paremmin tämän 4 vuoden aikana. Meillä on kuitenkin yhteinen paikkakunta, jossa koitetaan rakentaa yhteisesti hyvää tulevaisuutta. Ja ajattelen, että ainoa konsti on se, että me käytetään kaikki meidän yhteiset resurssit mahdollisimman hyvin ja yksituumaisesti siihen, että totta kai me voi olla eri mieltä asioista, mutta ei me täällä varmaan kukaan olla minkään toisen kunnan asiaa ajamassa. Et toivoisin, että niin kun pystyttäisiin pysähtymään asioiden äärelle ja ihan puhumaan niistä. Sehän lienee ainoa keino. Kommunikointi sillä tavalla, että se toimisi eikä etäännyttäisi liikaa. Sehän se lienee ainoa keino. Ja ainakin itse olen ajatellut, että koitan harrastaa kuuntelemista. Että vaikka olisi vähän eri mieltä minun kanssa tai vaikka vähän paljonkin, niin saatan jotakin kuitenkin oppia, kun kuuntelen. Niinhän ne viisaat sanoo, että kannattaa kuunnella ja sitten ehkä joskus lausua vähän jostain jotain. Mä tulin tähän haastatteluun tänään, valmistaudun ja sitten mä oon nyt ollut Saarijärvellä pari päivää. Ja mä oon kasvissyöjä sillä tavalla, että mä sit syön lihaa silloin, kun kasvista ei ole tarjolla. Eli en ole ihan niin kuin 100%. Ja näin, sit mä oon täällä 2 päivänä syönyt niin lihaa, eli on niin kuin osallistunut murhaamiseen. Tekeekö se musta nyt jotenkin huono ihmisen sitten? No en mä nyt osaa oikein sanoa, että se susta huono ihmisen tekisi sillä lailla. Ei se mähän siis itse samanlainen ihminen, eli syön lähtökohtaisesti kasviksia ja ehkä kalaa välillä. Et juhlapäivinä lihaa, ja jos nyt tietysti sitten vaihtoehto puuttuu, niin pystyn sitä syömään, mutta niin, sitähän ei ole Saarijärvellä kaikkialla tarjolla, eikä jatkuvasti, ja juurihan itse asiassa Saarijärven kunta ilmastosuunnitelmaa käsitellessään tuossa valtuustossa, niin siinä esitetyt toimenpiteet kasvisruuan lisäämiseksi esimerkiksi kouluruokailussa
torppasi. Eli sitä ei edistetä, sen lisäämistä. Ja mun mielestä se, no mä en pidä sitä viisaana, mutta jaan kyllä sen ajatuksen, että jos täällä olisi se tarjonta parempi, niin varmasti sitten herkemmin tulisi sitä käytettyäkin. Että itsellehän se tarkoittaa sitä, että jos lähtee mihin tahansa julkiselle paikalle syömään, niin kyllä mä mieluummin valitsen sen kasvisruuan, tai jos ei sitä ole saatavilla, niin sitten mä harkitsen sitä, että no mä sitten pistän kotona jotain evästä, että en varmasti ole ainoa. Pieniä tekoja, niistä puhutaan paljon, koska ne on semmoisia, mitä kukin meistä pystyy käsittämään omassa arjessa. Ja niin ikään tänne valmistautuessa mä pistin tämän teepaidan päälle, mikä on 20 vuotta vanha ainakin. Mä tykkään tästä, mutta tässä on hirveät reijät, semmoiset niin kuin mädäntyneen reijän näköiset kolot kainaloissa. Ja mä käytän tätä siksi, että mä tykkään tästä, mutta myös siksi, että en halua ostaa uusia ja käytän loppuun paidat, koska tiedän, että tekstiiliteollisuus on erittäin merkittävä saastuttaja ympäri maailman. Onko tämmöisillä pienillä teoilla merkitystä? Sä oot itse puhunut siitä, että aktiivisuus helpottaa omaa oloa. Joo, siis mä koen, että helpottaa ja mä uskon, että sun reikäinen paita, vaikka ei sitä tästä huomaakaan, niin on hyvä juttu, koska siinä on niin monta tasoa oikeastaan, kun sitä rupeaa miettimään. Se, että ihmisen niin kuin mahdollisuudet, yksittäisen ihmisen mahdollisuudet tehdä isoille jutuille maailmassa, vaikka joku tekstiilien niin kuin kertakäyttöisyys ja ympäristöä tuhoava valmistaminen, niin on aika isoja asioita siinä vaiheessa, kun sun pitäisi miettiä, että minkälaisen paijan mä nyt sitten otan tuolta kaupasta tai mihin mulla on vara. Niin sen sijaan se, että sä voit siellä omalla tasolla tehdä asioita, että no minä itse asiassa valitsen ostaa vähän vähemmän vaikka sitä kertakäyttömuotoja, niin kyllä mä väitän, että sen lisäksi, että saa tehtyä valinnan, joka vähentää ainakin sitten yhden turhan paidan ostamisen sieltä, niin se myös tekee itselle hyvää, henkisesti hyvää, että voi tehdä jotain. Se on ihan samanlainen juttu kuin vaikka tuolla oman pihatien tai kadun varresta, kun vittii kerätä koiraa lenkittäessä roskia pikkusen, niin se ei mitään muuta. Maailmassa tuolla Summasen rannalla on silti tonni muovia ja seuraavanakin keväänä, mutta sillä on kuitenkin se muovi, minkä sä keräät sieltä tienvarresta, niin on pois sieltä ja sä tiedät itse ainakin vähän tehneestä asioita, että semmosistahan se syntyy. Joo, ja mehän ollaan toisia imitoivia olentoja, me ihmiset, ja jos joku näkee, että sä kerää, niin kyllähän se saattaa jossakin pistää siemenen itämään jossakin ihmisessä, ja jos mä näytän läheisille ja kaverille esimerkkiä siitä, vaikka tämän paidan avulla, niin ehkä sekin saa ne miettimään, ja tällä tavalla. Kyllä. Sitten törmätään siihen argumenttiin, että en mä lajittele kotona jätteitä, kun sillä on merkitystä ja kun ei tuokaan lajittele. Mutta että jos minä lajittelen, niin sit voi sanoa, että sinäkin voit lajitella. Eli se on niin kuin, ihmiset on niin kuin imitoivia apinoita kuitenkin. No niin me ollaan kyllä, että sehän näkyy oikeastaan siinä, että kun kaupungissa meni sitten vaikka puistoon ja joku tapahtuma, niin yksi heittää roskan maahan, niin siinä on hetken päästä se polveen asti tavaraa. Se on kumma ilmiö meissä, mutta niin me vaan laumaeläiminä toimitaan näköjään. Ja ehkä silleen, kun ajattelen omien valintojen tekemistä ja vaikka sitä kuluttamista tai vähemmän käyttämistä, niin mä niin kuin näen sen, että se tekee meille hyvää niin kuin meidän henkiselle hyvinvoinnille hyvää, mutta mä näen myös siinä sen puolen, että esimerkiksi niin kuin se mun oma tilanne, että mä voin tehdä vähemmän töitä, mikä ei ole monestikaan julkisessa keskustelussa se toivottava tapa olla ja toimia, niin se on kuitenkin tekee hyvää minulle ja se mahdollistuu paljon sillä, että mä oon miettinyt sitä, että no mitä asioita, mihin mä oikeasti haluan kuluttaa, mitä mä haluan niin kuin hankkia oikeasti, niin mun on mahdollista tehdä vähemmän hommia, kun mä en ihan niin kauhean paljon tarvitse niitä kertakäyttövaatteita tai jos mun ei ole pakko päästä Taimaahan. Mä ymmärrän ton tosi hyvin omassakin elämässä. Se antaa raameja. Se, että mulla on yksi perustelu olla
kuluttamatta tai matkustamatta lentokoneella sinne jonnekin, on se luonnonsuojelu. Niin se antaa raameja, että okei, mä en niin kuin tavallaan voi mennä sinne ja sitten mulla jää aikaa ihan vaikka vaan olla ja hengähtää ja pitää itsestäni huolta ja tulee vähemmän säntäiltyä. Säkä et tarvi sitä, kun sä teet 60%, niin sä et tarvi sitten sitä ylimääräistä 1500, mikä sitten 40% tulisi, koska sä et ole niin viimeisimmän keinokuitu vaatemuodin perään. Ja sitä se tarkoittaa, eli vähemmän on sitten se on enemmän jossakin muussa elämän osa-alueessa. Näin mä ajattelen ja ilmeisesti kyllä. Sinäkin. Joo, jaan tämän ajatuksen, että se on enemmän aikaa läheisten kanssa, enemmän aikaa harrastukselle, enemmän aikaa lukea vaikka sitä kirjaa tai opetella ruoanlaittoa, mitä on opetellut, kun on ollut enemmän aikaa. Ne on semmoisia asioita, mitä ei pysty mittaan taas sillä rahalla sitten. Siihen ei koskaan ole aikaa, kun sä teet jatkuvasti hommia. Meikäläisenkin työnarkomaanin luonteella, niin se niin kuin varmasti olisi juuri sellaista, että ja kokemuksesta sen tiedänkin, että mä sitten teen vaan töitä ja kaikki muu vähän niin kuin jää ja ihmisen elämä menee siinä pikkuhiljaa. Mä ymmärrän oikein hyvin sen, että joku voi ajatella, että no toi on hirveän etuoikeutettua puhetta tommonen, että jos ei vain ole varaa valita sillä tavalla, että on vaikka lapset ja talolaina ja työtä ei ole justiin sellaista tarjolla, mistä maksettaisiin kauheasti ja asioiden yhteen saattaminen niin ei ole helppoa, mutta niin kyllä mä koen, että se miten mä oon esimerkiksi päätynyt tähän tilanteeseen, missä mä nyt oon, niin mä oon tehnyt sitä pikkuhiljaa, pyrkinyt niin kuin sitä kohti pikkuhiljaa elämässäni ja joskus se vaatii vähän rykäisyä ja sellainen rykäisykin sitten on tapahtunut, kun on se mahdollisuus tullut, mutta niin ihmeellisesti ne asiat rupeaa järjestyyn sitten kuitenkin, kun uskaltaa päästää irti siitä sellaisesta ajatuksesta, että mun on pakko tehdä näitä kaikkia asioita ja mun on pakko ostaa näitä kaikkia asioita. Onko ne rykäisyt ollut kivuliaita? On, kyllä mulle, joo. Esimerkiksi se, että miten mä päädyin tekemään vähemmän työaikaa, oli ihan sen kokemuksen kautta, että mä tein liian pitkään, liian paljon töitä. Ja sitten kun päätös oli kypsynyt, että haluan palata Keski-Suomeen, niin mulla meni itse asiassa siinä välissä aika pitkään ennen kuin oli energiaa ruveta niin kuin tekemään mitään. Että mä en ollut työttömänä siinä välissä, mulla oli varaa sen mun pitkän työskentelyn jälkeen, kun en ollut tietysti tehnyt paljon muuta kuin työskennellyt, niin mä istuin ihan laakereilleni miettimään, että mitenkäs mä haluaisin tästä eteenpäin. Että nyt kun on 10 vuotta mennyt vaan painain duunia kauheasti, niin rupesin miettimään, että miten toimisin. Ja kun aloin siitä väsymyksestä ja semmoisesta vähän niin kuin sumuusta, mistä siinäkin tulee, kun on tehnyt liikaa, niin kattelee ympärille, niin mä totesin, että okei, että mun luonteellani varmaan järkevämpää tehdä vähän vähemmän. Ja että kun mulla on tässä, pistän listaan asioita, mitä mä haluaisin tehdä, niin sieltä löytyykin aika paljon sellaisia asioita, mitkä ei sisällä koneella istumista toimiston pöydän ääressä tai puhumista 10 tunteja kuukaudessa puhelimeen. Että se on, kun niin kun sitä rupesi priorisoimaan, niin se oli itse asiassa aika iso muutos sillä lailla, että kun koko elämä on rakentunut jonkun tietynlaisen aikataulun ja tekemisen ympärille, niin siitä on tosi vaikea niin kun päästää irti. Hermosta ei mennä tottua ja asetukset ei mennä tottua siihen, että nyt tekeekin vähemmän. Kyllä, eikä sitten jotenkin se ajatuskin, että okei, no sitten mä saan tästä rahaakaan, että miten mä sitten pärjään. Että siinä on jo sekin, että kun se oletus on heti, että sun pitäisi saada rahaa ja mieluiten enemmän vielä, että sä pärjäisit. Se on niin kuin mun koomikko-kollega aikoinaan legendaarisesti sanoi, että hän ostaa uuden auton, jotta on sitten parempi käydä keikoilla ja koska sitä autoa varten pitää ottaa lainaa, niin pitää käydä enemmän keikoilla. Täsmälleen. Sille me ollaan naureskeltu, että no tarvitko nyt välttämättä. Mutta me lähestytään loppua, tai itse asiassa mulla on hyvin lopussa jo. Ja kiitos tästä haastattelusta tähän mennessä, mutta mulla on sulle vielä yksi
hyvä kysymys. Tämä voi olla yllättävän vaikeakin, ei välttämättä. Mikä Jaakko Tarvaiselle tällaisessa elämässä, mikä sulla Saarijärvellä nyt on, niin mikä sulle tuottaa turvaa? Läheiset. Mikä tuottaa turvattomuutta vai tuottaako? Meidän kollektiivinen kyvyttömyys huolehtia meidän elinympäristöstä. Tiedätkö, miten Saarijärven murteella tervehditään sekä tavatessa tai lähtiessä? Saarijärven murteella. Mä mietin tätä sillä lailla, että minun mummoni puhui sellaista Saarijärven murretta, jota ei kuule enää missään. No täällä asuessani kuulu sitä enää käytännössä kertaakaan. Ja se ei kyllä tähän päivään istu ihan hirveästi se, kun hän väänsi sen, että se on päivää. No tuo kyllä käy tosi hyvin. Tuo käy tosi hyvin. Ja ihan hyvin lausuitkin, niin hyväksytään. Kiitos tosi paljon. Kiitos. Tuli muuten helvetin hyvä haastattelu. Merkitään pöytäkirjaan.